Tervehdys kaikille ja mukavaa, että olette ottanut tää mun YouTube-kanava haltuun. Mä tuun kertoa tänne jatkossa jotain vankilatarinoita, jotain rikollismaailmasta tarinoita, jotain päihdemaailmasta tarinoita. Toivottavasti tykkäätte tulevista videoista. Mä vähän vielä treenailen tätä YouTube-kanavaan käyttöön, mutta siistiä kun olette ottanut haltuun, tai ottakaa kaikki haltuun. Ja tänne tulee hurjia tarinoita, vankilatarinoistakin. On vähän ystävän pakoyritystä ja on miten saatiin puhelimia ja on kaiken näköistä, miten päihteet päätyi vankiloihin ja kaiken näköistä semmoista. Mutta siistiä että olette ottanut tänne haltuun. Aikamoiset silmäpussit, vaikka on nukkunut hyvin. Moi.